Valtias Herra, me rukoilemme Jeesuksen nimessä, että tule sinä avaamaan meille tätä ilmestyskirjan lukua. Kiitos siitä, että kun sinä avaat, niin meidän sielumme virvoittuu sinun sanasi ääressä. Virvoita meitä jollakin eväspalalla tänä iltana tästä ilmestyskirjan 6. luvusta. Kiitos Jeesus, että sinä lupaat puhua sanasi kautta. Jeesuksen nimeen. Aamen. Toivon, että mun ääneni kestää koko tämän opetuksen loppuun asti. Flunssasta huolimatta. Täytyy ottaa droppia sitten jossain vaiheessa, jos rupee loppumaan. Tämä on nyt 4. ilta tämän ilmestyskirjan ääressä. Ja nyt varsinaisesti tullaan siihen tilanteeseen, jossa Kristus Karitsa alkaa avata ilmestyskirjaa. Viime kerralla me olimme siinä, kun Johannes sai katsoa valtaistuin saliin ja valtaistumella istuvaa, joka oli kuin jaspis. Ja jonka oikeassa kädessä oli suunnattoman arvokas kirja. 7 sinetillä suljettu molemmin puolin kirjoitettu kirjakäärö. Ja tuo kirjakäärö annettiin Karitsan käteen. Ristiinnaulitun Karitsan, ikään kuin teurastetun Karitsan käteen. Sitä ei ottanut leijona Jeesus, vaan Karitsa Jeesus. Ja nyt sitten tästä 6. luvusta eteenpäin tämä Karitsa Jeesus avaa sinetin kerrallaan. Eli tästä eteenpäin me ikään kuin avaamme ilmestyskirjaa. Ja Karitsa avaa sitä. Ja Johannes kirjoittaa muistiin, mitä Karitsa avaa sieltä ilmestyskirjasta. Lopun ajallisesta kirjasta. Myrsky lähestyy ja kaikki aavistavat sen. Moni kokee kehossaan, kun oikein kova myrsky on tulossa. Se harvoin tulee yllättäen. Joku sanoo, että minä tunnen ukkosilman luissa ja ytimissä, ja tiedän tarkalleen sanoa, monenko aikaankin se ukkosilma tulee, jos aamulla rupeaa kolottaa. Muistan kerran Härmälässä, kun asuttiin Kervislinnassa Valmetin taloissa, niin muistan, kun katsottiin sieltä etelään päin meidän 3. kerroksen asunnosta, ja siellä oli tulossa valtavan synkät pilvet juhannuksena 63 tai 64 tai jotain semmoista, tai 62. Ja mä muistan, kun isä sanoi, että kattokaa pojat, kun tuolla on valtavan pimeät pilvet tulossa, se on varmaan kohta päällä. Ja kun se tuli päälle, niin me ei ehditty sieltä 3. kerroksesta alakertaan, kun vettä tuli kuin aisaa ja oli hirvittävä mylläkkä päällä. Mutta koko sen päivän oli puhuttu, että kohta tulee myrsky, kohta tulee myrsky, kyllä tulee myrsky, on niin painostavaa, kyllä tulee myrsky. Sitä aavistaa, kun se myrsky tulee. Ja kova ukon ilma, mutta sitten kun se tulee kamalan nopeasti. Maailmassa on maailmanlaajat myrskyn merkit ilmassa. Esimerkiksi Raamatussa, Uudessa testamentissa, evankeliumissa, Matteuksen evankeliumissa luvussa 24, Luukkaassa 21 ja Markuksessa 13, Jeesus antaa meille myrskyn merkkejä. Merkkejä, joista me voimme päätellä, miten lähellä myrsky on. Luukkaan evankeliumissa luvussa 21, jakeessa 26, sanotaan tällä tavalla, Luukas 21, 26. Ja ihmiset menehtyvät peljätessään ja odottaessaan sitä, mikä maanpiiriä kohtaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Ihmiset tänä päivänä eivät usko tulevaisuuteen kovin vahvasti. Jos me kysymme, teemme gallupin, millainen on sinun mielestäsi tulevaisuus, niin suurin osa sanoo, että synkkä. Ainoastaan kristityt poikkeavat tästä gallupista todennäköisesti ja sanovat, että valoisa, sillä minä olen matkalla taivaaseen. Mutta jos ajattelemme tätä aikaa muuten, niin tätä aikaa leimaa toivottomuus.
on koko ihmiskunnan päällä on niin synkät pilvet, että kuka, joka vähänkin on realisti, ajattelee, tai kaikki, joka vähänkin on realisti, ajattelevat, että tästä ei selvitä inhimillisin konstein. Mutta kristityllä on se toivo, että tuo myrskyn jälkeen tulee ihana poutu. Se minä olen kotona. Raamatun profetiat ovat täynnä myrskyvaroituksia. Ja Jumala on antanut paljon myrskyvaroituksia Raamatussa. Ilmestyskirja on yksi tällainen myrskyvaroitus, samoin kuin Matteus 24 tai Luukas 21 tai Markus 13. Mutta samalla kun ilmestyskirja on voimakas myrskyvaroitus, niin se samalla ilmaisee, että myrskyn keskellä voi elää ja sen läpi voi mennä ja mennään. Se antaa myös suojan ja turvan, minkä varassa voi mennä myrskyn läpi. Ilmestyskirja on tuomioiden kirja. Ja tästä johtuu se, että monia ahdistaa lukea ilmestyskirjaa. Se on pelottava kirja, kyllä. Totta kai on hirvittävä lukea siitä, että Jumalan viha kerran tulee oikeasti tänne maan päälle. Ei vain ikään kuin vihaisen isän tuimassa nassasetä katseessa, joka sanoo, että kohta minä suutun. Ja eikä kuitenkaan suutua. Vaan ihan oikeasti Jumala kerran Jumalan viha kohtaa. Ja ilmestyskirja puhuu siitä, miten Jumalan viha kohtaa kaikkia ihmisten jumalattomuutta. Miten Jumala tuomitsee tämän sirkuksen. Miten Jumalan oikeudenmukaisuus kohtaa kaikkea valhetta ja kaikkea pelleilyä, jota ihminen omassa viisaudessaan täällä maan päällä on harjoittanut niin kauan kuin ihmiskunta on elänyt paratiisista lähtien. Kun ilmestyskirja on tuomioiden kirja, niin sen äärellä herää kysymys, onko Jumalan tuomio ehdollinen vai ehdoton? Eli kun Jumala Raamatussa sanoo, että tuomio tulee, niin onko siinä yhtään tinkaamisen varaa? Tuomio on sekä ehdoton että ehdollinen. Jumalan tuomio on aina sekä ehdoton että ehdollinen. Ja tästä on hyviä esimerkkejä. Yksi esimerkki tuli nyt tekstin ulkopuolelta, tai kalvon ulkopuolelta mieleen. Oli se, kun Abraham keskusteli Jumalan kanssa, Herran kanssa ja kahden enkelin kanssa. Ja he olivat menossa, kaksi enkeliä oli menossa tuhoamaan Sodomaa ja Gomorraa, ja Abraham tinkaa, ja Jumala on valmis tulemaan vastaan. Valtavan pitkälle Jumala tuli vastaan, kun Abraham rukouksessa tinkas, ja niitä 5 tai 10 vanhurskasta ei löytynyt tuolta Sodomasta, ja Jumalan tuomiot tulivat. Tai toinen esimerkki on Joonan kirjassa. 3. luvussa, jakeessa 2, jakeeseen 10, sillä puhutaan siitä, miten Joona sai tehtäväksi julistaa Niinimen kaupungille tuomiota. Ja kun hän sai sen tehtävän, niin hän ensi alkuun lähti 180 astetta toiseen suuntaan. Kun Niinive on tuolla, niin se kaupunki Tarsi on Espanjan eteläkärjessä, 180 astetta. Ja kun Joona joutui sitten Jumalan edessä kiinni tästä tempustaan monen mutkan kautta, niin hän sanoi Jumalalle, että sen tähdenhän minä ehätin Tarsiiseen, kun minä pelkäsin, että sinä vielä armahdat Niiniven kansaa. Eli Joonalle oli vaikea pala se, että kun hän saarnaa ja tuomiota, eikä tuomio tulekaan, niin hän ei voinut sietää sitä, että Jumala menee ja armahtaa, kun Joona saarnaa. Ja sitten hän saa sen tehtävän, hän saarnaa sen saarnan Niiniven kansalle, ja Niiniven kansa tekee säkissä ja tuhassa koko porukka parannusta. Ja kääntyy ehdottoman tuomion julistuksen alla, se kääntyy, tekee parannuksen, ja Jumala armahtaa Niiniven kansaa, eikä tuhonnut sitä 200 vuotta, niin se tuhottiin se kansa. Eli se oli ehdoton profetia, ehdoton Jumalan tuomio, kaikki jumalattomuus
Niinimen jumalattomuus huusi taivaaseen asti ja Jumala sanoi, että hän tuhoaa sen kaupungin. Mutta Jumala antoi armon aikaa 200 vuotta sille kaupungille, kun se teki parannuksen. Ja sitten Joona toivotti itselleen kuolemaa, kun Jumala mokoma meni ja armahti Niiniven kansaa. Kun hän ajatteli, että kun minä saarnaan, niin silloin pitää tapahtua. Ja kun ei tapahtunut, niin hän toivotti itselleen kuolemaa. Ja Jumala kysyi, että onko vihastumisessa oikea. Ja Joona vastaa, että oikea on kuolemaan asti. Oikea on vihastumiseni. Ja sitten Jumala toimittaa risiinikasvin kasvamaan hänen päänsä päälle hellettä suojaamaan. Ja aamulla, kun se on kuihtunut se risiinikasvi, niin Joona taas suuttuu Jumalalle mahdottomasti. Jumala sanoi, että sinä armahdat kyllä itses takia risiinikasvia, mutta et tätä suurta kansaa. Mutta ydin siinä Joonan kirjassa on se, että Jumala antoi armon aikaa, mutta tuomio sitten tuli 200 vuotta myöhemmin. Samalla tavalla Jumala antaa meille tänä aikana armon aikaa. Jumala ei viivytä lupauksensa täyttämistä, niin kuin jotkut pitävät sitä viivyttelemisenä, niin kuin Pietari sanoo, vaan Jumala on pitkämielinen. Eikä hän halua, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulisi parannukseen ennen kuin tuomio tulee. Ajattele sitä, jos Jeesus olisi tullut takaisin 10 vuotta sitten, olisiko hän ollut mukana? Jos Jeesus olisi tullut takaisin 20 vuotta sitten, olisitko ollut mukana? Tai jos Jeesus olisi tullut 5 vuotta sitten, olisitko ollut mukana hänen seurakuntansa kanssa matkalla Karitsahäihin? On armoa, että Kristus ei ole tullut vielä. On armoa, että Jumala on vielä ollut pitkämielinen, niin hän tekee sen rakkaudesta ihmisiä kohtaan, sillä hän ei haluaisi, että kukaan hukkuisi. Mutta kerran tuomio tulee. Ja Raamattu antaa siitä hyvin paljon merkkejä. Muistan, kun oltiin Härmälästä, kun lähdettiin Marjamettään ja mentiin Vatukkoon, niin mä muistan, kun mentiin Rukkamäen ylikäytävän luokse, siellä oli kaikkein parhaimmat vatukot. Ja veljien kanssa, kun oltiin Vatukossa, niin mä muistan, täytyy varoa junaa. Äiti aina kamalasti varoitti, että varokaa pojat junaa. Varokaa junaa, kun se oli vilkas risteyskohta. Ja pojat sanoi, että tiedäksää, mistä tietää, että juna tulee. Mä kun en tiennyt, niin ne sanoi, että no siitä tietää, että juna tulee, kun kuuntelee raidetta vasten. Laittaa kormansa siihen, niin kuulee, kun juna kolkuttaa sieltä lähempänä ja lähempänä ja lähempänä. Mä oon jälkeenpäin sanonut, että olisi ollut hyvä varoittaa, ettei pidä liian kauan sitä korvaa siinä. Mutta tällä tavalla voi aavistaa, milloin juna on tulossa. Ja nyt, jos me painamme meidän tämän maailman maan kamaraan korvamme, me kuulemme 4 ratsastajan laukkaavan tänne päin. Ja yhä lähempänä ja yhä lähempänä ja yhä lähempänä. Ne 4 ratsastajaa on ratsastaneet koko maailman sivu syntinlankemuksesta lähtien, mutta nyt ne ovat tulossa tänne päin. Ja ne laukkaavat yhä lähempänä, yhä kovempaa, ja niiden jälki on yhä hurjempaa. Vielä johdannoksi yksi asia. Tärkeä asia on se, että Karitsa avasi sinetit. Meidän edestämme teurastettu Karitsa avasi ne 7 sinettiä. Niitä ei avannut kukaan muu kuin Jeesus itse, ja siksi me voimme rohkeasti lukea ne, käydä Jeesuksen matkaan, kun hän aukaisee ja avaa nuo sinetit. Ei ainoastaan ilmestyskirjan sivuilla, vaan ihan oikeassa elämässä. Mennään tekstiin. Ensimmäinen sinetti, valkoinen hevonen. Ilmestyskirja 6. luku, jakeet 1 ja 2. Minä näin, kuinka Karitsa avasi yhden niistä 7 sinetistä, ja kuulin yhden niistä 4 olennosta sanovan niin kuin ukkosen äänellä, tule. Ja minä näin ja katson valkea hevonen, ja sen selässä istuvalla oli jousi, ja hänelle annettiin seppele, ja hän lähti voittajana ja voittamaan.
Karitsa avasi ensimmäisen sinetin, niin silloin yksi niistä neljästä olennosta, jolla yhdellä oli ihmisen kasvot, yhdellä leijonan kasvot, yhdellä kotkan kasvot ja yhdellä härän kasvot, ne on tuolla alttaritaulun vieressä kuvattu nuo olennot yhdellä tavalla. Joku niistä olennoista sanoi, tule. Miettinyt, että kuka se niistä on, mutta sitä ei kerrota tässä. Että minkä kasvoinen, ihmisen kasvoinen kerubi vai kuka. Mutta sitä ei tässä sanota. Joka tapauksessa, kun hän sanoi, tule, niin minä näin, sanoi Johannes, että valkoinen hevonen tuli. Ja sen selässä tuli myös istuja, jonka kädessä oli jousi. Ja hänelle annettiin seppele. Ja hän lähti voittajana ja voittamaan. Kuka tai mikä tämä ensimmäinen hevonen on? Ja tässä menee jako tasan kahtia kristikunnassa. Toiset on voimakkaasti sitä mieltä, että tässä on profeetallinen ennustus maailmanlaajuisesta herätyksestä juuri ennen kuin Kristus palaa. Tässä on kysymys Kristuksen voittokulku. Ja suuret herätykset, lopunajalliset herätykset ennen kuin Kristus tulee. Sillä tässä on valkoinen hevonen ja hän lähtee voittamaan ja he sanovat, kukaan muu ei lähde voittamaan ja voittajana kuin Kristus yksin. Ja sitten he viittaavat vielä 19. luvun valkoisella ratsulla ratsastavaan Kristukseen, jossa ihan suoraan sanotaan, että kyseessä on Kristus. Ja toiset ovat tasan päinvastaista mieltä. Kysymyksessä ei olisikaan Kristus ja suuret lopunajalliset herätykset ja evankeliumin voittokulku, vaan valhe valkeuden vaatteissa. Mukamas totuus, joka eksyttäisi, jos mahdollista, myös valitut. Siksi on syytä tarkastella, millainen tämä ratsastaja on. Hän on parttilaisen sotilaan kaltainen. Parttilaiset olivat hyvin pelätty kansa tähän aikaan Rooman imperiumin kaukaisimmalla itäisellä rajalla. Ja vuonna 62 nämä parttilaiset sotilaat olivat aiheuttaneet roomalaisen armeijakunnan häpeän voittamalla heidät rajussa taistelussa. Ja tuolta heidän raju maineensa oli myös lähtöisin. Parttilaiset sotilaat olivat tunnettuja siitä, että he ratsastivat valkoisilla hevosilla. Ja he olivat erittäin taitavia jousen ampujia. Olivat tunnettuja siitä, että kun he ratsastivat kovassa vauhdissa, niin he pystyivät lonkalta ampumaan tarkkaan maaliin. Ja tästä tuli yleinen sanonta parttilainen isku tai parttilainen laukaus, joka tarkoittaa yhdellä ainoalla iskulla tai nuolella kuolettavaa laukausta tai kuolettavaa iskua. Kädessä tällä valkean hevosen ratsastajalla oli jousi. Ja hänen päässään oli Stefanos seppele. Voittajan seppele, samanlainen seppele, jota maraton juoksussa painetaan laakerin seppeleenä voittajan päähän. Tosin se oli ilmeisesti kullattu tai kultainen seppele, jonka tämä ratsastaja sai. Ja hän oli valloittaja ja oli menossa valloittamaan. Jotta saisimme vihiä siitä, että kumpi hän on? Onko hän Kristus, eli evankeliumin voittokulku ennen Kristuksen paluuta, vai onko hän valhe? Niin ensimmäinen vihje on siinä, että millaisessa seurassa hän liikkuu. Hänen perässään seuraavat sota, nälkä ja kuolema. Jos evankeliumia seuraa sota, nälkä ja kuolema, niin se täytyy olla poikkeus. Yleensä evankeliumia seuraa rauha sekä yksilön elämässä että kansallisesti. Sitä seuraa yltäkylläisyys sekä yksilön elämässä että kansallisesti. Suuria herätyksiä, niistä on paljon näyttöä, että ne ovat tuoneet rauhan, turvalliset olot ja myös yltäkylläisyyden ja elämän. Mutta tämän valkoisen ratsun jäljessä ratsasti
punainen sota, musta nälkä ja harmaa tai vihreän kellertävän kukertava kuolema. Toinen vinkki on siinä, ja mielestäni kaikkein painavin kriteeri tuon ratsastajan henkilöllisyydelle. Jeesus, kun puhuu lopunajan merkeistä evankeliumeissa, niin niissä on aina sama järjestys kuin tässä, näissä neljässä ratsastajassa. Pieniä yksityiskohtia lukuun ottamatta. Matteus 24, jakeet 3-10 ja 29-31. Matteus 24, 3-10 ja 29-31. Kun Jeesus istui Öljymäellä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat: sano meille, milloin se tapahtuu ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun tai maailman ajan lopun merkki. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille: 1. Katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus, ja he eksyttävät monta. Te saatte kuulla sotien melskettä 2. Ja sanomia sodista: katsokaa, ettette pelästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei vielä ole loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja nälänhätää 3. Ja maanjäristyksiä Matteuksessa 4. tulee monin paikoin. Mutta kaikki tämä on synnytyskipujen alkuja, synnytystuskien alkuja. Teidät annetaan vaivaan, teitä tapetaan ja te joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Vainot. Siinä on viides sinetti, jonka me tänään käydään läpi. Ja silloin monet lankeavat pois ja he antavat toinen toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Ja vielä hän toistaa: ja monta väärää profeettaa nousee ja he eksyttävät monta. Ja sitten jakeesta 29 jakeeseen 31. Mutta kohta niiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee eikä kuu anna valoansa, ja tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla, ja silloin kaikki maan sukukunnat parkuvat, ja he näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilven päällä suurella voimalla ja kirkkaudella. Siinä on 6. sinetti. Nämä sinetit näyttää seuraavan ihan samaa järjestystä, mitä Jeesuksella on evankeliumeissa. Luukkaan evankeliumissa vainot ja maanjäristys vaihtaa paikkaa. Eli vainot on 4. ja maanjäristykset 5. Kun taas sineteissä maanjäristykset näyttävät olevan 6. Mutta ensimmäiset 3 ja 4 ovat suurin piirtein samanlaisia. Varsinkin ensimmäiset 3. Kaikkialla, missä Jeesus puhuu lopun ajan merkeistä. Ensiksi on eksyttäjät, eli valhe, sitten on sota ja sitten on nälkä. Ja näillä eväillä ainakin itse on taipuvainen hyvin voimakkaasti siihen, että on kysymyksessä lopunajallinen eksytys. Sellainen eksytys, jota vielä ei ole ollut, josta aikaisemmat eksytykset ovat olleet harjoittelua. Mutta tämä ensimmäinen ratsastaja on ratsastanut koko maailman sivu jo. Ei hän tule vasta lopun aikana. Ei valhe ole uusi keksintö, vaan valhe on ratsastanut paratiisista lähtien. Mies ja nainen uskoivat saatanan valheen. Saatana sanoi: ette suinkaan kuole, vaan te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvä ja paha. Ja tämän valheen uskoessaan valhe tuli myös heidän elämäänsä, Aadamin ja Eevan elämään, ja sitä kautta meidän elämään. Ja siitä lähtien valhe on ratsastanut maailmassa. Se alkoi paratiisista. Esimerkiksi ensimmäinen Mooses 3. luku, jakeet 1 ja 2. Ja se huipentuu lopun aikaan, tämä valhe. Tästä on esimerkki 2. tessalonikalaiskirje, 2. luku, jakeet 7-12.
2 Tess 2:7-12. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta, valheen kaikella voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä. Ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen. Sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidakseen pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen, että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan ovat mielistyneet vääryyteen. Eli tuo valhe alkoi paratiisista ja se huipentuu lopun aikaan. Saatana toi sen paratiisiin. Ja saatana on ylläpitänyt valhetta ja synnyttänyt uusia valheita uudesta ja uudestaan. En malta olla sanomatta yhtä nykyaikaista valhetta, joka jatkuvasti tulee esimerkiksi telkkarissa vastaan, on tämä uusi ufologia, humanoidiusko, joka ei ole mitään muuta kuin samat henkivallat uusissa vaatteissa, joita on aikaisemminkin samoja henkivaltoja ollut. Niillä on jopa samoja nimiä kuin vanhoilla jumaluuksilla. Niillä humanoilla, jotka puhuvat välittäjähenkilöiden kautta. Sielun vihollinen ei keksi yleensä mitään uutta enää. Hän on kaikki temput muutaman kerran ainakin maailman sivu, historian sivu ihmiskunnassa käynyt läpi. Hän vaan tekee vanhan valheen uuteen muotoon. Ja antaa vanhan hindulaisen uskonnollisuuden nyt humanoidien kautta. Eikä ole mitään uutta auringon alla. Ja ihmiset uskovat sen, koska jotain tapahtuu, koska henkivallat vaikuttavat siinä taustalla. Ja jos joku näkee ufon, niin en ainakaan itse laita sitä kysymysmerkkiä heti ensimmäisenä, etteikö se voisi olla totta. Kummallista on, että yleensä uskovat eivät näe ufoja. Koska takana on demonit, henkivallat, jotka vaikuttavat niissä ilmiöissä. Ja jotka saa niitä aikaa, niitä ilmiöitä. Mutta se nyt on vain yksi esimerkki siitä valheesta, miten pitkälle sielunvihollinen on valmis menemään ja tulee menemään, saadakseen ihmiset valheen kautta vietyä mahdollisimman kauas Kristuksesta. Nimittäin se on myös mielenkiintoinen asia, että aina kun ihminen innostuu ufoista tai humanoideista, niin hän kylmenee Kristukselle ja ajautuu kauaksi Kristuksesta. Ja mielenkiintoista on, että tänä päivänä ufologit ja asiaharrastajat sanovat, että kaikkein suurin kanto kaskessa on kristityt ja ne, jotka uskovat Jeesukseen. Noiden humanoidien Jeesus-sanoma on se, että Jeesus ei ole Jumala, vaan hän on yksi humanoidi, joka lähetettiin tänne milloin mitäkin tarkoitusta varten. Mutta valhetta löytyy sitä enemmän, mitä enemmän me tulemme lopun aikaa. Tämä ratsastaja ratsastaa. Eksytys meidän ajassamme on sanottu, että syntyy kuin sieniä sateella, jos jotakin asioita on paljon. Ja nyt viime aikoina on ollut hyvät sateet, kun harhaoppeja on syntynyt niin paljon. Muutaman kymmenen vuoden aikana on syntynyt kymmeniä tuhansia uskonnollisia yhteisöjä. Monet niistä, suurin osa niistä on New Age-uskonnollisuuteen liittyviä yhdistyksiä tai järjestöjä tai seurakuntia tai jotain muita. Ja valtava määrä on noussut viime aikoina. Eli jos me viittaamme tähän aikaan, etsimme tästä ajasta lopunajallisia merkkejä, niin tämä ensimmäinen merkki, minkä Jeesus sanoi ja mikä tässä ensimmäinen sinetti paljastaa, se on meidän aikanamme kovaa vauhtia täyttymässä. Hirvittävä määrä uusia uskontoja, uusia yrittäjiä, kaiken aikaa. Ensinnäkin sen takia, että johtajan paikkoja on niin vähän. Ja sitten sen takia, että sielun vihollinen on valmis rakentamaan mitä tahansa, saadakseen ihmisen piettyä erossa Kristuksesta.
Mutta eksytys ei rajoitu ainoastaan maailmaan, vaan eksytys on lopun aikana myös seurakunnassa. Toinen Timoteus-kirje, toinen luku, jakeet 3 ja 4 sanoo tällä tavalla. 2 Tim 2:3-4. Se täytyy olla 2 Tim 3:3-4, tai sitten se voi olla 1 Tim 2, pieni hetki. 2 Tim 2:3-4. Joo, se on. Tuota, kolmas luku, jakeet 3-4, sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja, sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaisia, pöyhkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman, sen kaltaisia karta. Paavalin mukaan lopun aikana, viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Hän antaa lopun ajallisen narsistisen ihmisen kuvauksen tuossa. Mutta hän sanoo myös, että se narsismi ei pysy seurakunnan ulkopuolella, vaan se tulee seurakunnan sisälle. Ihmisillä on ulkoisesti hyvin hurskas kuori, mutta sisällä ei mitään. On ulkoinen kristillisyys, mutta sisällä ei mitään. Ja että tällainen kristillisyys lisääntyisi lopun aikana, tällainen uskonnollisuus. Että on muodot, mutta ei ole sisältöä. Me ollaan hurjaa vauhtia menossa meidän Sionissamme siihen. Yhä enemmän meidän kristillisyydessämme Suomessa, ollaan sitten luterilaisuudessa tai vapaissa suunnissa tai missä tahansa, niin antinomismi, lain kieltäminen, laukkaa kovalla vauhdilla. Ja ihmiset eivät tee parannusta synneistä enää nykyään, vaan ihmiset parantuu sisäisesti. Ihmiset ei joudu enää pyhän Jumalan eteen, vaan eheyttävän Jumalan eteen. Enää nykyään ei sielunhoidossa moniin vuosiin ollut se kaikkein tärkein asia, että miten mä löytäisin armollisen Jumalan, vaan miten mun ongelmat poistuisi ja miten mä saisin sisäisesti eheyden, kun mä olin rikki. Ja tämmöinen evankeliumi nykyään on valtavan suosittu ja se tulee yhä suositummaksi, koska se on evankeliumi ilman ristiä, evankeliumi ilman parannusta. Ja toinen linja, joka liittyy ihan tähän, on menestyksen evankeliumi, jossa luvataan 5 hyvää ja 10 parempaa, jos tuot uskoon. Ja että uskova ei ole sitten kipeä, eikä köyhä, eikä mitään siltä väliltä, vaan on ikuisesti nuorikin kaiken lisäksi vielä. Ja tällainen evankeliumi uppoaa meidän aikanamme valtavan hyvin tähän sukupolveen, joka nyt on kasvamassa, ja varsinkin siihen ex-sukupolveen, joka nyt on astumassa aikuisuuteen. Yhdellä sanalla sanottuna, lopun ajassa narsistinen, ihmiskeskeinen uskonnollisuus kasvaa valtavan paljon. Ja se korvaa sen vanhan kristuskeskeisen uskonnollisuuden kristillisessä kirkossa myös. Ja se korvaa Jumalan sanan. Tähän me ollaan menossa, kovaa vauhtia. Nyt on semmoinen kädenvääntö menossa kyllä yhden merkittävän asian kohdalla, kun kirkossa tullaan tulevaisuudessa puhumaan homoseksuaalismista. Niin tärkeintä tässä, mielenkiintoista tässä on se, että kuinka nopeasti kirkko luopuu Raamatun sanasta ja alkaa siunata syntiä. Tämä on ikävä kyllä mielenkiintoinen asia, koska näyttää siltä, että
että kirkon johtajat eivät uskalla sanoa maailman paineen takia, että homoseksuaalismi ei ole mikään toisenlainen seksuaalisen elämän muoto, tai se ei ole sairaus, vaan se on synti, minkä Raamattu sanoo. Mutta sitä ei uskalta sanoa, koska heti on Helsingin Sanomat niskassa ja Ilta-Sanomat niskassa ja TV2 ja TV3 ja TV6 ja TV5 ja kaikki muut on niskassa sen jälkeen, eikä saa hetken rauhaa kotona. Sen takia, että maailman paine on niin hurja ja varsinkin se, että iskee niin kovasti päälle. Me ollaan menossa aikaa kohti, jolloin yleinen mielipide sanelee kirkossa sen ja seurakunnissakin, myös vapaissa suunnissa yhä enemmän sitä, mikä on oikein ja mikä väärin. Tässä muodossa ainakin valhe tulee valtaamaan alaa. Ja en malta olla sanomatta, että kun meidän aikanamme on liikehdintöjä, joissa korostetaan lopunajallista herätystä, valtavaa lopunajallista herätystä, Uusi testamentti ei tunne sitä. Uusi testamentti tuntee valtavan suuren lopunajallisen valheen ja luopumuksen. Mutta kun Jeesus puhuu lopunajan merkeistä, hän ei missään sano, että tulee suuri herätys. Valmistautukaa. Vaan hän joka paikassa sanoo ensimmäisenä merkkinä, että tulee eksytys. Ja vielä palaa siihen toisen kerran. Ja siksi sellainen opetus, jossa koko teologian pohjaksi tulee suuri lopunajallinen herätys ja myös saarnojen keskeisimmäksi aiheeksi, niin sitä on mielestäni kavahdettava, koska sille ei ole raamatullista pohjaa, ei edes Joelin toisen kirjan kohdalla, koska se on toteutunut jo se pyhän hengen vuodatus. Mutta mielenkiintoista, se koskettaa tätä lukua, että kuudennen sinetin ilmiöt, Joelin kirjassa puhutaan niistä. Ne eivät ole vielä toteutuneet, mutta helluntain henki on vuodatettu jo, niin kuin Joelin kirjassa ennustetaan. Mä en mene siihen enempää, vaan heitän vaan näin vauhdissa sen koko alueen pohdittavaksi. Mutta sielläkään, Joelin kirjassakaan, ei puhuta lopunajallisesta herätyksestä ennen Kristuksen paluuta, toista tulemusta. Toinen sinetti, joka seuraa ensimmäistä, jonka Kristus taas avaa, on punainen hevonen. Kun Karitsa avasi toisen sinetin, kuulin minä toisen olennon sanovan tule niistä neljästä kerubista, jotka on silmiä täynnä, joilla yhdellä on ihmisen kasvot, toisella kotkan kasvot, kolmella on härän kasvot ja niin edelleen, yhdellä leijonan kasvot. Niin lähti toinen hevonen, tulipunainen, ja sen selässä istuvalle annettiin valta ottaa pois rauha maasta, että ihmiset surmaisivat toisiaan, ja hänelle annettiin suuri miekka. Tämä punainen hevonen ja sillä istuva on sota. Punainen on sodan ja veren väri, vihan väri. Ja ratsastajalle annettiin suuri miekka ja hänelle annettiin valta ottaa pois rauha maasta. Jos valhe on ratsastanut koko maailman sivu alkaen paratiisista lähtien, kun mies ja nainen uskoivat saatanan valheen, niin myös sota on ratsastanut paratiisista lähtien tämän valheen perässä. Nimittäin kun he olivat uskoneet ensimmäisen valheen, maailman historian ensimmäisen valheen todella maan päällä, menneet siihen mukaan, niin tuli maailman historian ensimmäinen perheriita, oikein kunnollinen perheriita. Herra, vaimo, jonka sinä olet mulle antanut, käski mun syödä tästä. Ja vaimo sanoi, että käärme, jonka sinä olet luonut, Herra, käski mun syödä tästä. En minä, vaan toi toinen. Eipäs kun tuo toinen. Ensimmäinen kunnon perheriita syntyi valheen seurauksena. Väkivalta, joka tiivistyi, lähti siitä eteenpäin niin, että heidän lapsensa, toinen heistä, surmasi toisen. Valheen seurauksena. Ja seuraavassa sukupolvessa tulee Lemek, joka sanoo, että jos Esau kostetaan 7 kertaa, niin Lemek kostetaan 7 kertaa 70 kertaa.
Ja hänessä tiivistyy jo väkivalta häikäilemättömässä muodossa. Selvästi tämä Mooseksen kirjan 4. luku osoittaa heti ensimmäisen seurauksen valheesta. Kun ihmiskunta uskoi valheen, väkivalta tuli heti toisessa vaunussa. Ja veljessurma ja verenvuodatus on jatkunut siitä lähtien. Se pätee sekä yhteiskunnassa että yksilön elämässä. Valhe saa aikaan sodan. Ja kaikkein suurimmat verenvuodatukset ovat syntyneet kaikkein suurimpien valheiden myötä. Esimerkiksi Hitlerin valhe. Hän sanoikin jossakin, että ihmiset uskovat sitä paremmin, mitä suurempi valhe on. Ja mitä vakuuttavammin se vaan esitetään. Ja tuo hänen valheensa tällainen yhteiskunnallinen, rodullinen, kansallissosialistinen valhe, jonka hän voimakkaasti markkinoi Saksan kansalle, niin se sai aikaan hirvittävästi väkivaltaa ja verenvuodatusta. Tai Stalin, hänen elämänsä perustui valheen varaan, hänen poliittinen elämänsä perustui valheen varaan, jota niitetään tänäkin päivänä. Ja hän tappoi enemmän ihmisiä, vielä omia kansalaisiaan, kuin konsanaan Hitler juutalaisia. Tai Idi Amin, joka sai aikaan sen, että Uganda, joka on voisi olla yksi maailman rikkaimpia maita kaikkien malmivarantojensa tähden, on tällä hetkellä köyhyyskuilun partaalla. Sen takia, että siellä on diktaattori seurannut diktaattoria, yksi pahimmista Idi Amin, joka oli hullu. Ja joka vuodatti enemmän verta kuin kukaan muu tuossa maassa, sitä ennen tai sen jälkeen. Tai sitten vielä Mao Zedong, josta tuskin täytyy kuvata, että mitkä ovat hänen valheensa jäljet. Sellaiset valheet kuin kommunismi, valistus, humanismi, islam ja kapitalismi, ne kaikki ovat saaneet aikaan enemmän verta kuin sitä ennen kuin ne syntyivät. Niiden perässä marssii väkivalta. Kyllä kapitalismikin perustuu valheeseen, ehdottomasti. Niistä 5500 vuodesta, jotka ihmiskunnassa on ollut kirjoitettua historiaa, niin ei tunneta kuin 292 vuotta, jolloin ei tiedetä käydyn sotia. Ja nekin sijoittuu sinne sekaisin, siihen 5500 vuoteen. Ja mä olen ihan varma, että silloinkin on käyty sotia, mutta niitä ei ainakaan tiedetä. Eli koko maailman sivu on tapeltu. Tällä hetkellä on käynnissä 40-50 aseellista yhteenottoa kaiken aikaa. Tällä vuosisadalla on kuollut sodissa noin 60-70 miljoonaa ihmistä. Ja kaiken aikaa pelkästään Euroopassa ja niin sanotussa sivistyneessä maassa käydyssä sodissa kuolee kaiken aikaa ihmisiä. Ihminen on opetellut tappamaan enemmän ihmisiä lyhyemmässä ajassa isommalla pamauksella ja kalliimmin kuin koskaan aikaisemmin. Ja maailma katsoo vierestä, kun joku Ranska tekee aseiden takia tuhoa yhtä saarta tai atollia siellä kynnellä valtamerellä. Ja maailma ei voi sanoa mitään vastaan, kun ranskalaiset tekevät, niin ne tekevät, että pysyisivät tasoissa muiden kanssa. Me elämme sodan aikaa, me kuulemme sanomia sodista ja näemme niitä jatkuvasti ja totumme siihen helposti. 3. sinetti, musta hevonen. Ilmestyskirja 6. luku, jakeet 5 ja 6. Kun Karitsa avasi 3. sinetin, kuulin minä 3. olennon sanovan tule. Ja minä näin katso musta hevonen. Ja sen selässä istuvalla oli kädessään vaaka. Ja minä kuulin ikään kuin äänen niiden 4 olennon keskeltä sanovan,
koiniks mitta nisuja yhden denarin ja 3 koiniksia ohria yhden denarin, mutta älä turmele öljyä, äläkä viiniä. Viljan punnitsemista varten. Ja hänen sanomansa oli inflaatio. Rahan arvo laskee. Samalla rahalla, millä aikaisemmin sai paljon viljaa, ei nyt saa paljon yhtään viljaa. Denari oli työmiehen päiväpalkka suurin piirtein. Ja rahan arvo laskisi niin paljon, että enää perhe ei saisi viljaa, ainoastaan työmies, jotta jaksaa työtään tehdä. Joten Raamatus sanoo, että valhetta seuraa sota ja sotaa seuraa nälkä. Ja että lopun aikana ennen Kristuksen paluuta tulee niin suuria valheita, että aikaisemmin ne valheet on ollut pieniä siihen verrattuna. Niin suuria, niin valtava määrä sotia ja niin suuri sota sitten lopulta. Niin kuin ilmestyskirja myöhemmin näyttää, että sen vertaa ei ole aikaisemmin ollut. Ja vielä niin suuri nälkä, että sen vertaista ei aikaisemmin ole ollut. Samaan aikaan, kun ratsastajan sanoma oli inflaatio, rahan arvo laskee, minä kuulin ikään kuin äänen niiden 4 olennon keskeltä sanovan koiniksi mitta nisuja yhden denarin ja 3 koiniksia ohria yhden denarin, mutta älä turmele öljyä, äläkä viiniä. Normaalisti siis niitä sai... Yhdellä denarilla sai 8 kertaa enemmän suurin piirtein viljaa. 1/8 tuo rahan arvo laskee suurin piirtein. Ja samaan aikaan sanotaan, älä turmele öljyä, äläkä viiniä. Ja Billy Graham on sitä mieltä, kirjassaan myrskyvaroitus, että... Tämä saattaa viitata siihen, että samaan aikaan, kun maailmassa on suuri nälänhätä, samaan aikaan on suuri yltäkylläisyys ja ylenpalttisuus kaikessa. Ja jos me ajattelemme tätä aikaa, niin tällä hetkellä 1/3 maailmasta näkee oikeasti nälkää. Nälkää on paratiisin jälkeen ollut aina. Adam ja Eeva, yksi syntilankeemuksen seuraus oli, että he kokivat jo ajoittain myös nälkää. Otsensa hiessä he joutuivat raatamaan leipänsä eteen ja näkivät varmasti toisinaan nälkää. Jos katsomme juutalaista kansaa, niin se usein joutui ruuan perässä kulkemaan. Ja nälänhätä oli todellista ajoittain, aina silloin tällöin noilla seuduilla, missä juutalainen kansa eli. Aina on ollut nälkää paratiisin jälkeen, mutta se nälkä lisääntyy, epäoikeudenmukaisuus lisääntyy ja ruoka jaetaan yhä epäoikeudenmukaisemmin, mitä lähempänä ollaan Kristuksen paluuta. Mikä on yleisin syy nälkää? Tulee mieleen Etiopian nälänhätä, kun täältä lähetettiin länsimaista avustuksia Punaisen Ristin kautta Eritreaan. Koko Eritrea oli nälänhädän partaalla ja Eritrea kävi samalla sotaa, taitaa käydä edelleenkin, ainakin jonkinasteista sotaa Etiopian hallitusta vastaan. Niin Etiopian hallitus ei päästänyt Punaista Ristiä avustamaan Eritreaa poliittisista syistä. Vaan jos sinne lähti joku kone, niin pahimmassa tapauksessa ammuttiin alas. Ja kaikki ruokakolonnat pysäytettiin rajalla, jotta tehtäisiin poliittisesti heikoksi se kansa. Kolmannen maiden satsaus aseisiin on 10 kertoja suurempi kuin Suomen satsaus puolustusvoimiinsa. Ja yleensä se raha, millä voitaisiin poistaa nälänhätä esimerkiksi Etiopiassa tai jossakin muussa nälkeä näkevässä maassa, niin se on käytetty aseisiin. Valtaa pitävät diktaattorit ja yleensä poliittinen valhe on saanut aikaan sen, että se raha on käytetty sotaan, mikä olisi pitänyt käyttää ruokaa.
tämä nälkä on iso ongelma ja meidän on helppo syyllistää sillä länsimaissa itseämme. On helppo sanoa, että pitäisi tehdä jotain ja kun ei pysty tekemään mitään. Jos yrittää viedä ruokaa johonkin, niin siellä on pyssyt vastassa ja sanotaan, että poliittista syystä tänne ei saa tulla. Ja kuitenkin sanotaan sitten uutisissa, että miksei sivistynyt maailma tee mitään. Samaan aikaan. Etiopian, muista kun Etiopian edustaja televisiossa vetosi kansoihin, että täytyisi tehdä jotain. Ja samaan aikaan hallitus teki kaikkensa, että se esti avustustoimenpiteet noilla alueilla, missä oli suuri nälänhätä. Miljoonia ihmisiä kuli nälkää. Totta kai meidän kristittyinä tulee auttaa ja antaa omastamme. Mutta usein on niin, että elleivät rakenteet muutu, niin se nälänhätä on seuraavana vuonna tai 10 vuoden päästä uudelleen ajankohtaista. Eli valhe, sitä seuraa sota, väkivalta ja sitä seuraa nälkä. Ja tämä on myös totta yksilön elämässä. Valhe tuo sisäisen sodan ja välit menee rikki ja se tuo myös sisäisen nälän tullessaan. 4. sinetti, hallava hevonen. Mä toivon aina, että jos vanha suomen kiven opettaja istumassa joskus viittaamassa, että ei sitten noin sanota. Nämä on vaikeita nämä iit muuten, että mihin pitää laittaa i ja mihin ei. No niin, ilmestyskirja 6. luku, jakeet 7 ja 8. Ja kun karitsa avasi 4. sinetin, kuulin minä 4. olennon sanovan, tule. Ja minä näin katso hallava hevonen, ja sen selässä istuva nimi oli kuolema. Ja tuonella seurasi hänen mukanaan, ja heidän valtaansa annettiin 1/4 maata. Annettiin valta tappaa miekalla ja nälällä ja rutolla ja maan petojen kautta. Eli tuo kuolema tuli kulkutautien muodossa. Pikkusen ajankohtaista, kun koko läntinen maailma pelkää milloin mitäkin kulkutautia. Ja kohta Englannissa tapetaan miljoonia, miljardeja kiloja lihaa, lehmiä länsimaisen pelon tähden, kun pelätään kulkutautia, joka hullusta lehmästä voi tarttua myös ihmiseen. Tässä nimenomaan sanotaan, että kysymyksessä on rutto, tai miekka, nälkä, rutto ja maan pedot. Tämä hallava nimi on alkukielen mukaan, tai alkukielessä se tarkoittaa kuoleman väriä. Joten jos sitä suomen kielellä sanoisi, se on semmoinen vihreänkeltaisen ruskean kukertavan. Sellainen väri kuin kuollut ihminen on, josta veri on lähtenyt pois. Sen värinen hevonen tuoli. Se on kuoleman väri, ja tässä tämä ratsastaja mainitaankin kuolemaksi. Tuonella seurasi hänen mukanaan. Se on kuvallista puhetta. Tuonella on paikka, se ei ole kuvallista enää Raamatun mukaan, että tuonella on paikka, johon kaikki ihmiset menevät. Ja tuonella se on 2 osastoa. Tuonella ja paratiisi. Ne, jotka uskovat Kristukseen, menevät odottamaan ikuista osaansa paratiisiin. Ne, jotka eivät usko Kristukseen, menevät odottamaan ikuista osansa tuonellaan. Ja molemmissa on esimakua tulevasta, Raamatun ilmoituksen mukaan. Nyt tässä tämän 4. sinetin ja 4. ratsastajan myötä 1/4 maan ihmisistä kuolee. Ja tämä on mielenkiintoinen näkövinkkeli, koska ilmestyskirjassa ja tässä vaiheessa sinettien kohdalla tuho, sanotaan, että 1/4 ihmisistä kuolee. Pasunoiden kohdalla sanotaan, että 1/3 ihmisistä kuolee. Ja vihamaljojen kohdalla sanotaan, että 1/2 ihmisistä kuolee. Ja jos se laskee ihan sillä tavalla, niin hyvin vähän jää sitten ihmiskunnasta jäljelle niiden suurten lopunajallisten myllerrysten jälkeen. Mutta sen voi myös nähdä joka tapauksessa sellaisena kiihtyvänä kehityksenä, jossa tuho suurenee.
että me olemme menossa yhä suurempaa valhetta kohti, yhä suurempaa sotaa kohti ja yhä suurempaa nälkää kohti ja yhä suurempaa kuolemaa kohti. Ja tähän suuntaan ollaan menossa ja ennen kuin Kristus tulee, niin ihmiskunta joutuu kulkemaan tämmöisen polun. Niin ilmestyskirja sanoo. Ei ihme, että se pelottaa tuo kirja. Mutta niin siellä sanotaan. Tämä kuolemalla on aseenaan sota, nälkä, rutto ja pedot. Tämä kuoleman kierre, valhe, sota, nälkä ja kuolema, se siis lopun ajan maailmassa kärjistyy. Aina on ollut valhetta, mutta lopun aikana tulee emävalhe. Aina on ollut sotia, mutta lopun aikana tulee suunnaton sota ja verenvuodatus. Harmageddonin sota ja Gogin sota ja vielä ilmeisesti sitten 1000 vuoden jälkeen toinen Harmageddonin sota. Aina on ollut nälkää, mutta me olemme matkalla semmoista nälkää kohti, joka puree myös länsimaihin. Ja me olemme matkalla sellaisia ruumismääriä kohti, että niitä ei enää varmaan sitten uskalta televisiossakaan näyttää. Tai en tiedä, pystytäänkö näyttämäänkään. Mutta joka tapauksessa, jos tätä nyt on jo meidän aikanamme näin paljon, niin se puhuu kyllä siitä, että kyllä Kristus pian tulee. Joka tapauksessa pian. Ja me olemme mahdollisesti se sukupolvi, joka näkee myös antikristuksen nousun ja sitten Kristuksen paluun. Mutta paitsi että yhteiskunnassa, myös yksilön elämässä valhe tuottaa ristiriitoja ja valhe tuottaa vihaa ja riita synnyttää sisäistä yksinäisyyttä ja sisäistä nälkää ja sisäistä kuolemaa. Valhe on semmoinen voima, joka ihmissuhteessa hajottaa mahdottoman paljon. Olette varmasti kokenut sen, että kun on valehdellut, niin yhteys toiseen katkee justaan. Mä muistan, kun mä varastin isän taskusta markkoja. Ja mä luulin sitten, että ei isä niitä huomaa. Ja mä kun olin tullut uskoon isona miehenä, 21-vuotiaana, mä sitten kerran isälle sanoin, että isä, anna anteeksi, että mä otin sulta usein markkoja. Ostin niitä tupakkia. Isä, anna anteeksi. Ja isä sanoi, että kyllä mä sen tiesin. Saat anteeksi. Mutta sitten mä muistan kerran, kun mä olin ottanut markkoja isän taskusta ja isä tuli 4 aikaan töistä kotiin ja me mentiin ruokapöytään aina sitten koko porukka, niin mä muistan, kun mä en pystynyt yhtään katsoa isää silmiin. Mä äkkiä hotkasin ruuan ja menin omaan huoneeseeni ja muistan elävästi sen kokemuksen, mitenkä se, että mä olin varastanut, valehdellut ihan tekojen kautta, niin se katkaisi meidän yhteyden ihan totaalisesti. Ja mä en pystynyt isää katsomaan silmiin enkä kommunikoimaan muutenkaan. Valhe katkaisee yhteyden lähimmäiseen. Ja avioparien kohdalla se on hyvin tehokas tapa katkaista yhteys kaikissa ihmissuhteissa. Mutta jos on totta, että valheessa aikaan sotaa, nälkää ja kuolemaa, niin on totta myös, että totuus tuo rauhan. Rauha ja yltäkylläisyyden ja elämä. Se valhe, joka paratiisista lähtien, pikkasen rönsyä vielä, se valhe, joka paratiisista lähtien nieltiin, niin se oli väärä ihmiskuva. Ja tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Saatana iski väärän ihmiskuvan ihmisen. Ihminen on pohjimmiltaan hyvä, ihminen on pohjimmiltaan Jumala. Paha ei ole kenkään ihminen, toinen on vaan toista heikompi. Sanoo Eino Leinokin, meidän kansalliskirjailija, yksi niistä. Valehtelee kovasti Eino Leino. Koska tämä on se valhe nimenomaan, mikä alusta lähtien on ihmiskuntaa jäytänyt. Että me emme tiedosta syntisyyttämme, me emme tajua olevamme varastelevan puutarhurin ja juopon merikapteenin jälkeläisiä. Se varastelevan puutarhuri oli Aadam ja juopon merikapteeni oli Nooha.
vaan me haluaisimme olla hyvin jaloa sukua, me haluaisimme olla ja synnittömiä ja syntyä semmoisena tabula rasana, puhtana tauluna. Kukapa ei haluaisi olla synnitön ja tahraton pulmunen, jota sitten muut maalaa ja muiden syytä on kaikki ongelmat. Mutta kun Raamatun ihmiskuva on, että me olemme syntisiä ja meidän omaa syytä on, jos me olemme kadotuksessa kerran. Ja meidän omaa syytä on nämä ongelmat, eikä isän syytä tai äidin syytä pohjimmiltaan. Me itse olemme syntiä tehneet syntisen ihmiskunnan jäseninä. Ja kun ihminen tajuaa oman syntisyytensä ja tulee totuuteen, se tuo suunnattoman rauhan. Rauhan Jumalan kanssa, rauhan ihmisten kanssa. Eikä tarvitse näytellä enää, vaan kaikki tietää, että mä oon syntinen ihminen. Ja tarvitsen Jeesusta Kristusta sovituksekseni. Ja Jeesus on syntisten puolesta kuolemaa armahdettu syntini. Totuus on totuutta itsestä. Omasta syntisyydestä ja armon tarpeesta. Rauha tuo on tämän totuuden hedelmää. Meillä on rauha Jumalan kanssa Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja sen hedelmänä meillä on rauha myös lähimmäisen kautta. Lähimmäisen kanssa. Jeesus on meidän rauhamme. Hän purki erottavan väliseinän, nimittäin vihollisuuden ihmisten väliltä. Jumalan rauha Kristuksessa antaa sisäisen yltäkylläisyyden. Ja meillä on ikuinen elämä Kristuksessa jo nyt. Ei vasta 15. päivä. Se, niin kuin vanha laulu sanoo, se alkaa täällä maitten päällä, jatkuu iäti taivaassa. Kun ihminen uskoo Jeesukseen, hän saa syntinsä anteeksi. Kun hän tulee tajuamaan oman syntisyytensä ja uskoo Kristukseen, hän tulee totuuteen. Ja hän saa rauhan Jumalan kanssa. Hän saa myös sisäisen rauhan. Ja myös sitten rauhan lähimmäisten kanssa ja voi antaa anteeksi lähimmäiselleen. Ja se tuo sisäisen yltäkylläisyyden. Ja ihminen, joka on uskoo Kristukseen, niin hänellä on nyt jo taivas. Ja Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa 5. luvussa jakeessa 24. Tällä tavalla. Johannes 5, 24. Totisesti minä sanon teille, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka on minut lähettänyt, sillä on ikuinen elämä, iankaikkinen elämä, eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt jo kuolemasta elämään. Eli meillä on Jeesuksessa ikuinen elämä jo nyt. Kun me Jeesukseen uskomme. Ja tapahtui mitä tahansa meille, niin kuolema ei muuta meidän suhdettamme Jumalaan. Suomalainen kansanuskomus sanoo, että kun ihminen on tarpeeksi vanha ja tarpeeksi kipeä, ja kun se kuolee, niin se pääsee automaattisesti taivaaseen. Eikö totta? Kyllä hänen kuitenkin lopulta hyvin kävi, vaikka olisi ollut kuinka jumalaton ihminen. Kyllä hän kuitenkin siellä taivaan isä huomassa hän varmasti on. Ja kun kuitenkaan kuolema ei muuta meidän Jumala-suhdettamme yhtään, vaan se vahvistaa sen. Jos me tunnemme Kristuksen, jos meillä on armo Kristuksessa ennen kuolemaamme, niin meillä on ikuisesti armo Kristuksessa kuoleman jälkeen. Mutta jos meillä on vihollisuus Jumalan kanssa kuolin hetkellä, niin meillä on vihollisuus myös kuolin hetken jälkeen. Kuolema vahvistaa meidän suhteemme Jumalaan. Se ei muuta sitä. Kun me uskomme Kristukseen, me tajuamme oman syntisyytemme ja uskomme hänessä syntimme anteeksi. Saamme rauhan, yltäkylläisyyden ja elämän, ikuisen elämän Kristuksessa. Ja tämä on totta myös kansojen kohdalla. Tämän takia, sen takia, että meidän isämme ja äitimme tai isoisämme ja isoäitimme rukoilivat ja uskoivat Jumalaan toisen maailmansodan, jatkosodan ja talvisodan aikana. Sen tähden meillä nyt on tämä yltäkylläisyys. Sen tähden meillä nyt on tämä rauha tuommoisen naapurin vieressä, mikä isoveli Venäjä on. Se on ihme, mutta se on Jumalaan uskovien ihmisten esirukousten seurausta. Ja jos me kansana käännymme pois tästä totuudesta Jumalasta, Jumalan sanasta,
niin meillä on myös sota. Ja meillä on rauhattomuus, meillä on kuolema. Eikä meillä ole sitten kohta Suomeenkaan kyllä enää. Ja tämä vaan on Raamatun ilmoitus. Ja se on tullut esiin niin monta kertaa kansojen historiassa. Otetaan lyhyesti tähän nämä kaksi muuta sinettiä. Viides sinetti, marttyyrit. Kun Karitsa avasi viidennen sinetin, nyt ei enää olennot muuten sano tässä, kun neljä olentoa on jo puhunut, niin olentoja ei enää näy. Karitsa avasi viidennen sinetin, näin minä alttarin alla ne sielut, jotka olivat surmatut Jumalan sanan tähden ja sen todistuksen tähden, joka heillä oli. Ja he huusivat suurella äänellä sanoen, kuinka kauaksi sinä pyhä ja totinen valtias siitä tuomiosi ja jätät kostamatta meidän veremme niille, jotka maan päällä asuvat. Ja heille kullekin annettiin pitkä valkoinen vaippa ja heille sanottiin, että vielä vähän aikaa pysyisivät levollisina, kunnes oli täyttyvä myös heidän kanssapalvelijansa ja veljensä luku, joiden tuli joutua tapettaviksi niin kuin hekin. Tässä puhutaan vainoista. Ja jälleen aina on, niin kauan kuin kristinusko on ollut, tai Jumalan kansa on ollut maan päällä, ensin Israelin kansa ja sitten seurakunta, niin kauan on ollut myös vainoja. Kristillistä seurakuntaa on vainottu aina. Kaikki inhimillisten ideologioiden varaan rakennetut järjestelmät ovat vainonneet kristittyjä aika ajoin. Kristillisen seurakunnan historia on marttyyrien historia. Ensimmäisen sukupolven tai ensimmäisen sadan vuoden aikana 5 miljoonaa ihmistä kuoli uskonsa tähden ilmeisesti. Joitakin laskujen mukaan. Ja sen jälkeen on monia muita miljoonia kuollut. Marttyyrien luku on miljoonissa, ei tuhansissa tai sadoissa tuhansissa, vaan miljoonissa. Ja heidät nyt Johannes näkee alttarin alla. Kristillisen seurakunnan historia on siis marttyyrien historiaa, mutta Raamatun mukaan pahimmat vainot ovat vielä edessä. Ja tämä on mielestäni uskallettava sanoa niin kuin se on kirjoitettu. Minulla ja meillä kaikilla, mä uskon, on kiusaus ilmestyskirjan ääressä panna vähän sordinoa siihen päälle. Ja kun siellä puhutaan näistä hirvittävistä asioista, niin vähän pehmentää sitä. Mutta samalla me menetämme myös sen valtavan kirkkauden ja Jumalan varjeluksen, jonka hän lupaa jokaiselle, joka Jeesukseen turvaa. Totuus on, että kristillinen seurakunta tulee elämään vainot lävitse vielä. Millä tavalla, niin siihen kyllä ilmestyskirjan jälkiluvut antavat viitteitä. Nämä ovat nämä sinetit nyt ensimmäinen katsaus, semmoinen yleiskatsaus siihen lopun ajan suunnattomaan tuomioiden sarjaan. Siihen ahdistukseen ja vaivaan, jonka läpi kristillistä seurakuntaakin viedään. Ja pasuunat antavat siitä tarkemman kuvan ja vihamaljat vielä tarkemman kuvan. Marttyyrien veri huutaa näiden jakeiden mukaan oikeudenmukaisuutta. Kuinka kauaksi sinä, pyhä ja totinen valtias, siirrät tuomiosi ja jätät kostamatta meidän veremme niille, jotka maan päällä asuvat? Kerran koittaa oikeudenmukaisuus ja kaikki vääryys saa palkkansa. Kerran tämä sirkus on ohi ja kaikki saavat sen mukaan kuin ansaitsevat, paitsi ne, jotka pakenevat Kristuksen suojaa. Silloin he saavat sen mukaan, kun Kristus ansaitsi. Marttyyrit eivät huuda tässä kostoa inhimillisestä itsekkyydestä. He eivät sano, että kuinka kauanko meidän pitää vielä, Herra, ottaa, että sä kostat meidän vere. Meillä pinna alkaa nyt loppua kyllä. Nyt pitäisi pikkuhiljaa jo tapahtua jotain, Herra. Jumalattomuus vaan saa levitä tuolla ja me ollaan kuoltu sen takia, että ne on meidät surmannut. Mutta se ei nouse tästä itsekkäästä inhimillisyydestä tämä heidän huutonsa, vaan heidän rukouksensa nousee totuudesta.
sekä Jumalan kunnian ja pyhyyden ymmärtämisestä. Jumalan kunnian, Jumalan luonnon, Jumalan pyhyyden tähden, Herra, kuinka kauan vielä? Tuo valhe saa elää vapaana. Taivaassa, kun ei ole itsekkyyttä ja marttyyrien kohdalla, jotka ovat perillä, ei voida sinne sovittaa itsekästä koston halua. Se, että he ovat alttarin alla, se saattaa viitata siihen, siinä viitataan temppelissä olevaan alttariin ja ilmestysmajassa olleeseen uhrialttariin, jossa oli virrannut paljon veri. Uhrieläinten veri oli virrannut siihen alttarille ja alttarin läpi maahan. Ja nyt tavallaan sinne, siellä alttarin alla, tämän polttouhrialttarin alla, Johannes näki ne marttyyrien sielut. Ikään kuin heidän verensä on virrannut, ja se veri huutaa sieltä alttarin alta Jumalan oikeudenmukaista rangaistusta, niin että valhe saa palkkansa. Uudet sinetti, mullistukset, ja tämä on viimeinen, toiseksi viimeinen kalva. Jos jollakulla bussi lähtee, niin saa vapaasti lähteä. Meillä menee vielä 7:30. Toivoo pojat. Minä näin, kuinka karitsa avasi kuudennen sinetin, ja tuli suuri maanjäristys, ja aurinko meni mustaksi niin kuin karvainen säkkipuku. Ja kuu muuttui kokonaan kuin vereksi. Ja taivaan tähdet putosivat maahan niin kuin viikunapuu varistaa raakaleensa, kun suuri tuuli sitä pudistaa. Ja taivas väistyi pois niin kuin kirja, joka kääritään kokoon, ja kaikki vuoret ja saaret siirtyivät sijoiltansa. Ja maan kuninkaat ja ylimykset ja sotapäälliköt ja rikkaat ja väkevät, ja kaikki orjat ja vapaat kätkeytyivät luoliin ja vuorten rotkoihin, ja sanoivat vuorille ja kallioille, langetkaa meidän päällemme, kätkekää meidät hänen kasvoiltansa, joka valtaistuimella istuu, ja karitsan vihalta. Sillä heidän vihansa suuri päivä on tullut, ja kuka voi kestää? Tämä on siis ensimmäinen katsaus nyt koko lopunajalliseen kehitykseen. Ja tässä kuvataan ne lopunajalliset ilmiöt taivaalla, jotka tapahtuu Jeesuksen omienkin sanojen mukaan evankeliumeissa. Silloin kun Jumala ei enää vaikene, nyt Jumala vielä vaikenee, mutta silloin kun Jumala ei enää vaikene, tulee suuri maanjäristys. Tässä kohtaa tulee se maanjäristys, jonka Jeesus sijoittaa neljänneksi tulemuksensa merkeissä. Tulee paljon maanjäristyksiä, ja tässä sanotaan suuri lopunajallinen maanjäristys. Aurinko näyttää mustalta, pukeutuneena kuin karvaisen säkkipukuun. Kuu muuttuu punaiseksi kuin vereksi, ja tähdet putoavat. Johannes kirjoittaa sitä, mitä hän näkee. Ja myöhemmin sitten pasuunoissa ja vihanmaljoissa Johannes saa nähdä tarkemmin, mitä tämä tarkoittanee, nämä ilmiöt auringossa ja kuussa ja tähdissä. Taivas väistyi kuin kirjakäärö, taas kuin, ikään kuin, ikään kuin. Se on vertauskuva. Vuoret ja saaret sijoiltaan, suuria geologisia mullistuksia maan päällä. Nämä ovat kokonaiskuvaus lopunajan mullistuksista. Kolmas ja neljäs pasuuna sekä kolmas ja neljäs vihanmalja antavat sitten tarkemman kuvan auringon ja kuun mullistuksista, kuten myös Joelin kirjan toinen luku. Ja Jeesuksen evankeliumeissa kaikissa Matteus 24, Luukas 21 ja Markus 13. Niissä kaikissa mainitaan tämä aurinko, kuu ja tähdet. Niiden valon väheneminen, niiden ikään kuin säkkipukuun pukeutuminen ennen Kristuksen paluuta. Ja pelko lisääntyy, jakeet 15-17.
17. Ihmiset kokoontuvat epäpyhiin rukouskokouksiin ja rukoilevat, että kalliot kaatuisivat heidän päälleen. Luukas 21, jakeet 25-26. Luukas 21, 25-26. Ja on oleva merkit auringossa ja kuussa ja tähdissä, ja ahdistus kansoilla maan päällä, ja epätoivo, kun meri ja aallot pauhaavat. Ja ihmiset menehtyvät pelätessään ja odottaessaan sitä, mikä maanpiiriä kohtaa, sillä taivaiden voimat järkkyvät. Näihin samoihin ilmiöihin Jeesus siis viittaa evankeliumeissaan. Kukaan ei voi paeta Jumalan tuomiota. Lopulta ihmiset etsivät itsemurhaa, mutta eivät voi silläkään välttää Jumalan ja karitsan vihaa. Tämä karitsan viha on semmoinen hurja ajatus, että kun ilmestyskirjassa esiintyy 27 kertaa sana karitsa ja vain kerran leijona Jeesus, mutta 27 kertaa mainitaan karitsa Jeesus, niin se halutaan mainita, varmasti Johannes mainitsee sen takia, että karitsa on meidän puolestamme kuollut karitsa. Jeesus on meidän puolestamme teurastettu, tapettu Jeesus. Ja hänen haavojensa tähden me saamme olla kerran perillä taivaassa. Mutta tämä karitsa Jeesus, hänen sovitustyönsä tulee tuomioksi niille, jotka eivät ota sitä vastaan, vaan pahimmassa tapauksessa pilkkaavat sitä. Mitä enemmän, mitä suuremmalle valolle ja armolle ihminen on sanonut ei, sitä suurempi on Jumalan viha. Siksi me olemme vastuussa siitä valosta, siitä armosta, minkä Jumala on meille antanut. Ja jos me tietoisesti sanomme sille ei, niin me olemme vastuussa siitä sanomisestamme. Siksi on ymmärrettävissä tämä karitsan viha. Ja Jeesuksen sovitustyö tulee rangaistukseksi kerran niille, kasvaa negatiivista korkoa niiden kohdalla, jotka eivät ota sitä vastaan. Karitsa on kerran tuomari. Sama Jeesus, joka meidät on sovittanut, on meidän tuomarimme. Onneksi. Jeesuksen sovintotyö tulee raskauttavaksi syytökseksi niille, jotka eivät ota sitä vastaan, mutta meille, jotka haluamme siihen turvautua, se tulee sinetiksi ja toivoksi pelastuksesta. Että sitten kun me seisomme tuomarimme edessä, me näemme vapahtajamme kasvot siellä. Ajattelen nyt, me seistään tuomiolla omista teoistamme, sanoistamme ja ilmeisesti ajatuksistammekin. Että kerran se tulee kaikki se, mitä me olemme tehneet omassa huoneessamme. Se tulee esiin. Ja kun me katsomme tuomarimme, me näemme vapahtajan siellä, joka sanoo, minä maksoin. Minä sovitin sinun syntisi. Tämä saa mennä. Minä olen maksanut hänestä niin suuren hinnan. Rukoillaan yhdessä. Herra, me kiitämme sinua siitä, että sinä karitsana avaat nuo sinetit. Meidän puolestamme ristinnaulittuna karitsana. Jeesus, kun meidän kaikki se, mitä me pimeydessä olemme tehneet, sanoneet, ajatelleet, kun se kerran tulee esiin, niin Herra, me kiitämme, että sinun veresi on vuotanut sen yli. Herra, anna meille anteeksi kaikki väärät sanamme, tekomme, ajatuksemme ja asenteemme, mitkä vain sinä ja me itsekin tiedämme. Herra, anna anteeksi ja puhdista kaikesta vääryydestä. Ja kiitos, että annat anteeksi. Jeesus, kiitos, että me sinun kanssasi saamme kulkea ikuisuuteen. Ja vaikka tulisi kuinka vaikeat ajat, ja kun tulee, niin sinun haavoissasi meillä on rauha. Kiitos, että sinussa meillä on tulevaisuus ja toivo. Kuitenkaan, Herra, meidän ei tarvitse laittaa päätämme pensaaseen.
ja ajatella, että ikään kuin vaikeaa ei tulisikaan. Kiitos Herra sinun sanastasi. Kiitos sinun uskollisuudestasi meitä kohtaan. Herra, jos täällä on joku, joka kokee olevansa sinun ulkopuolella, niin ota hänet omaksesi ja anna tänä iltana pelastumisen armo. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.